Diandra, mitä fiiliksiä? Vitsi, mikä ääni sulleikin on. Oikeasti joka kerta mä jaksan ihmetellä, että miten tommosesta pienestä kehosta lähtee tommonen ääni. Mut se vaan lähtee ja toi oli hieno esitys. Ja tuli semmoinen fiilis, kun sä tulit tähän lavalle, että sä et niinku tarvii mitään taustatanssijoita tai mitä sellaista, että sä yksin jo täytät tämän jättimäisen lavan. Se oli tosi hieno veto ja vähän ehkä lisää hymyä, jos olisi vielä saanut, niin se oli ihan täydellinen, mutta tää oli ihan törkeen hyvä. Kiitos, Leikki. Kiitos. Mitä sä Arttu on mieltä? Wow, Leikki! No, aivan siis uskomattoman upea veto. Mun mielestä hymy oli hyvä. Ja tästä on vaikea panna paremmaksi. Kiitos. Kiitos. Näin on Kristian tiimi. Soolo-esitykset alkaneet. Krista, mitä sä olet mieltä Leikin vedosta? Yes, mä oon ylpeä susta, Leikki, ja se on stolttavadei, wow. Sulla on niin mahtavaa, niin sä oot niin kova laulaja, ja sä oot ollut koko tämän kisan aikana yhtä vahva. Alltså, du har varit så stark hela tiden. Alltså, du är så otroligt bra sångerska. Ja sit tänään jotenkin sä näytät vielä niin upeelta, kun sulla on tommonen luukki, mä en kestää, sä oot niin poppistara. Jag vet inte vad jag ska säga. Du gjorde jättebra ifrån dig, Leikki. You rock. Kiitos. Kiitos. Arvoisa yleisö, vielä kerran Leikki Young!